Ruotsin mallista on opittavaa on se, että miten varsinkin perusterveydenhuollossa ja osin myöskin erikoissairaanhoidossa on lähdetty toteuttamaan valinnanvapautta. Erityisesti meidän kannattaa Ruotsista oppia sitten sitä, että minkälaista sääntelyä ja valinnanvapautta tukevaa tietoa täytyy ihmisille antaa, jotta valinnanvapaus ylipäänsä voisi toimia. Pyritään sitten siihen, että toteutuu nykyistä paremmin niin mahdollisuus saada lääketieteellisesti tai sosiaalihuollon ammatillisella perusteella tarpeelliseksi arvioitua hoitoa tai palvelua. Että se on tässä selkeästi tavoitteena. Terveydenhuollossa ja myöskin sosiaalipalvelussa aina toimitaan myöskin niukoilla resursseilla, että se, että kaikki saa aina haluamaansa, niin se julkisesti rahoitettuna sellainen ei ole mahdollista, mutta että nykyisen perustuslain ja lainsäädännön mukainen perusteltu hoito ja perusteltu sosiaalipalvelu pystyttäisiin antamaan nykyistä yhtenäisemmin ehdoin ja sujuvasti, niin siihen pyritään ja uskon, että se on mahdollista toteuttaa.